No niin, siis muuveksi tässä taas terve ja tervetuloa tämän Farming Simulator 19 videon pariin. No myös Land, ja onks tää nyt... No, mä kirjoitan otsikkoon, onks tää nyt osa 7 vai 8. Mä en oo itekään nyt ihan varma, mutta otsikostahan te sen näette ja tuota... Ehkä mä kirjoitinkin se tähän, mutta anyways, tässä osassa, tai no viime osassa tehtiin niinku metsätöitä sillä lailla siinä mielessä, että me suurennettiin niitä niinku peltolohkoja tai niinku peltolohkojen tieltä, niin tuota, niitä harvennettiin siitä. Niin jos nyt tässä osassa tehtäisiin sillä lailla, että ylipäätänsä vaan, että tuota, kuinka me saatiin mappi, oliko se näin, juu. Elikkä... Täältä, niin vedettiin nyt tuossa edellisessäkin osassa jonkin verran toki jo täältä, mutta nyt vedettäisiin sitten enemmän lisää näitä puuhommia ja taas tullaan varmastikin vetämään Timelapsella ja sama periaate, että no tuossa mä nyt vedin jo pitkälti pimiälläkin paljon tuolta traktorin kopista, mutta tuota niin silleen, että pimeällä ei tarvisi, mutta sitten tuota muuten, mä vaan tsekkailen tästä vähän nopeammin, miten toi kartta meni tässä, mutta täältä kuinkahan pitkälle tää on nyt meidän. Nämä puut, mitkä täällä on, niin on seuraavaa tonttia. Aletaan olemaan rajalle, juu. Okei. Okay. Eipä tässä aivan hirveästi, no mä en tiedä, pitääkö tuosta nyt vetää sitten kaikki puut vaan matalaksi. Ja tässä olisi aika hyvin tällaista niinku peltolohkotilaa. Vähän tää on tämmönen nouseva ja tämmönen, mutta... Tai mäkinen. Nouseva, laskeva. Kuitenkin, niin. Mutta onhan tossa niinku paljon isoa puuta nyt ainakin vielä kaadettavaksi, että... Ei muuta kuin ryhdytään hommiin. Ja tuota... Time lapselle ja mulle sinne edelliseen... videon kommentteihin kommentoitiinkin näitä, että mitä enemmän saha on niinku suoras, niin sitä helpommin ne puut niinku kaatuu. Niin se on se vähän niinku käytännössä tuli siinä huomattua, kun oli niitä ongelmia, että ei mitään, mennään Time lapseen ja tuota pistää puita nurin.
juu, täällä alkaa nyt olen nää puuhommat aika lailla paketissa. Mä en tiedä, tossa tuon takana toki on ja sitten tossa jonkin verran silleen vielä kyllä puita ajettavaksi, mutta vähän alkaa tymymään, kun tästäkin menee kukaan liisausmaksua tästä tukikärrystä, että pitäisikö ostaa vaan oma ja sillä ja on taas 45 tonnia. Pitäisikö mun maksaa toi laina tosta nyt kuitenkin pois tässä vaiheessa, kun täällä on tää pankkilaina on vielä loan. 45 tonnia. No sinne menis kaikki pitkäätti. Eli kaadetaan jonkin verran vielä puita. Nyt on lainat maksettu pois, niin se on kiva homma. Kaadetaan nyt siis vielä jonkin verran. Tää on late spring, käytä käydäs vaan nopeaa. Kerran pikainen visiitti, että kuinka paljon tuolla on. Mua härsittää, kun tuossa juttaa tuolla on aika korkealla, niin laitetaan sitä nyt heilumaan vaikka tonne peremmälle ja matalemmalle. Ja katsoa vähän pikaseen, että mikä on meidän viljojen tilanne. Siinä on kaurat tolla malli. Eikö tää itse taisi olla vehnä muistaakseni? Juu, tämä. Sitten oli kauraana ja loput siinä ja tossa vasemmalla ja vähän rikkojahan siellä on. Tos tosiaan oikealla ja sitten täällä taas pian oikealla. Että kanto eikä sitä pitää vielä murskata. Että senkin verran toisaalta tarvitaan rahaa, että on rahaa kantomurskain. Hommahan se on tossa niinku oikealla se. Siinähän se. Tuo meidän kaurapelto. Mä voisin kaataa toisaalta tuolta mäen päältäkin. Nyt mennään nyt vähän offroadia. Nyt on late springi nyt täällä kantaa ja mennään. Tästä nyt vaikka tuohon tuo raktori. Ja mä kaadan nyt vähän tästä näitä isoimpia ainakin joitain. Katsotaan tästä vähän tonne niinku traktoria kohti. Taas timelapseen. We'll be right back.
Näitäkin puita pyydetty ajamaan, mitä löytyy tässä niin kuin valmiina tässä kääntöpaikalla, tai että mikä tämmönen ikinä onkaan hevähdyspaikka. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Tässä on isoa tukkia kyllä. Suorastaan, niin otetaan nämä näistäkin. Saadaan varmaan, en tiedä paljon näistä, saadaan 10 000. Voinko saada jopa niin paljon, mutta totta kai me nämä otetaan, kun ilmaiseksi saadaan, niin mikäs siinä? Kiitos vaan huomiosta. Mä luulin, että nämä on vain jotain koristepuita, mutta näköjään näitä sai tästä otettua. En muuta kuin kyydille vaan. The days are long and warm in summer. It is time to make hay and watch the crops grow. Se muistutti, että nyt on kesä. No, nämä on vähän pirun pitkiä, mutta kenää saadaan leikkaamatta. Vähän joutuu ehkä tapella, niin kuin näkee, mutta kenää sinne kärrylle menee täysmittaisena piru vie. Ja minä en rupia tappelemaan näitten kanssa silleen, että pitää alkaa sahailemaan. Puoliksi hän olisi sanonut laittaa kaikki tähän kärryhön, mutta käännään nyt laitetaan, kun on aloitettukin. Oi, ne olis nyt kuormas. Katsokaa tosiaan. Melkein puolta lyhempiä ne saisi olla, ja niin huomasi tuolla kuormaajalla oli vähän häjy kuormatakin, mutta kyllä ne sinne saatiin. Käydäs viemässä ne tuohon myyntiin ja sitten käydään ajaa ne loput puut tuolta, ja siinä olisi niin kuin ainakin agendaa vielä tällä episodella. Vähän menee lintasa. Sitä mä voisi käydä tankkaakin. Tämä reaktori. Pikkuisen menee lintas. Mutta ei se mitään. Katsotaanko jopa lisää. 12 000. Mä ajattelin, että 10 000 nyt. Mä pikkuhiljaa opin arvaamaan, että paljon menee. Ehkä mä käyn nyt tässä vaiheessa siellä tankkaamassa ja siellä niinku myyntipaikalla. Samalla voisi ostaa semmosen kanto. Joo, ostetaan muuten kaupasta semmonen kanto. Toi murskain, elikkä Forestry Equipment ja toi ostetaan, me voidaan ostaa käytettyä, koska me käytetään sitä niin vähän. Meille ei sille hirveästi tuu tuntea, niin se voi ihan hyvin olla käytetty. Meillä voisi olla myös ihan omasta takaa käytetty tällainen, mutta ei se mitään mennä nyt tällä. Tällä hetkellä meillä ei ole siihen rahaa. Ei olisi. Mutta nyt tässä vaiheessa nyt on vähän turha ostaa. Että ostetaan sitten seuraavaksi, kun tarvii. Eli käytetään tätä nyt vielä. Tästä tulee luultavasti maksaa ehkä vielä 200 tai jotain tästä. Mutta ollaanpa saatu tätä nyt käyttää. Ja tämä on ollut vörtti kuitenkin, koska me ollaan tällä tuotettu paljon rahaa. Mutta nyt mennään tankille ja ajetaan lisää puita. We'll be right back.
tää alkaa näyttää siltä, että tää kuorma alkaa olemaan täynnä. Tää nyt on vähän, miten sattuu, mutta kun nää puutteenkin pituudet on vähän miten sattuu. Et ei se näin huono kuorma ole, mutta ei se nyt mikään paraskaan. Menkö nyt tällä. Käydään viemässä. Nyt on vähän niinku vajaa, eikä tänne montaa puuta jää ja ärsyttää, kun pitää käydä välillä viemässä, mutta käydään välillä viemässä. Ei jää montaa puuta. Tuossa on 3 ja mun mielestä täällä jossain on tyyliin, tuossa on muutama lisä. No joo, on niitä nyt täällä sillä lailla, ettei nyt aivan yli vajaa tuu, mutta tulee silti kyllä tosi vajaa kuorma. Ei yli vajaa, mutta tosi vajaa kuorma. Niin. Ei muuta kuin sahalle. Ne alkaa olemaan puut koluttu, eikä täällä enää ole ainuttakaan mun käsittääkseni. Ja mä en tiedä, onko mä koska tästä ajamaan nää kannot pois vai annanko mä vaan luonnon hoitaa nuo kannot, kun niillä nyt ei ole niin väliä. Mutta jossain vaiheessa yli ensi episodin alussa ajetaan sitten noita, tai murskataan noita kantoja nyt, kun tässä on vielä aikaa sadonkorjuuseen ja meillä ei myrkkyruiskua, kasvinsuojeluruiskuakaan oo, vaikka nyt olisi kyllä rahaa jo semmonen suorastaan ostaakin ja ruiskuttaa, etten tiedä pitäisikö tehdä niin, että se tehdään silleen, että te päätätte kommenteissa mitä tehdään seuraavaksi, ostetaanko, tai siis hidastetaan aikaa ja ostetaan kasvinsuojeluruiskuja, ajetaan aineita vai tehdäänkö sillain, että vähän lisää puuhommaa, no ehkä sitä nyt ei ihan hirveästi, mutta jäi sinne nyt ihan muutama puu, vähän lisää puuhommaa ja sitten pianhan se on, ja sitten toi puintiaikaa puidaan, vai miten tehdään? Se on nyt teidän päätettävissä, mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin metsä voisi alkaa kiittää kuittaa tämän videon osalta. Me nähdään ensi videossa, missä eikin nähdäänkään. Se olisi moikka moi, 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 piu, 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 piu.